Seppo, onko sulla minuutti aikaa? You have to little bit open this, Mr. Mitä? Mä en oo tehnyt mitään Suolahan annettiin hervana valtaväylällä. No nyt sitten. Kuka soittaa? Nyt jos... Vois suomalaiselta jääkiekolta. No se on kaikilta. olemaan tunnin kuivin! Ja hei! Tervetuloa takaisin A State of Cloud Data Warehouses talk showhun, jossa mulla on vieraana aina niin ihastuttava Rasmus Toivanen, data-engineeri ja ML-engineeri ja kaikkea muuta, mitä nyt liittyy ylipäätään dataan. Ja me ollaan jo tehty tästä aikaisempi video, missä me käytiin Rasmuksen kanssa noita GenAI:n perusteita läpi. Ja tässä videossa meillä on tarkoituksena, että mennään pikkusen syvemmälle GenAI-termistöön. Ja me käytetään meidän vanhaa tuttua UKK:ta tässä ehkä apuna, riippuu, että miten Rasmukselta luonnistuu tämä tarinankerronta, ja sehän onnistuu. Rasmus on todella hyvä kertomaan tarinoita, ja varsinkin aina kun tulee lomilta, niin on sattunut ja tapahtunut kaikkea. Mutta ehkä sen pidemmittä puheitta, niin tervetuloa takaisin taas. Ja mulla olisi tällä kertaa aiheena sellaisia asioita, mitkä tulee mullekin vastaan noissa, varsinkin kun YouTube selailee ja muut ekspertit käy läpi näitä, että mitä kuuluu ylipäätään tietää GenAI-termistössä, ja kun sä rakennat jotain ragia ja no ylipäätään tähän kontekstiin, niin mä haluaisin kuulla myös sun selittämänä tähän hyvään konseptiin, että miten sä selittäisit sellaisen termistön, mikä on tullut mulle nyt vastaan useamman kerran kuin parametri. Eli teillä on nyt esimerkiksi tulossa se uusi AHMA-malli. Se taitaa olla 7 jo ulkona tätä nauhoittaessa. Joo, se 7 pohjaversio. Joo. On Ja ulkona tuossa hetkistä. jos mä nyt ymmärsin, niin se B on juuri se parametrien Joo, määrä. ei ole B-versio tai mikä Ei ole B-versio, eli aina kun tulee aina uusia malleja, niin se numeraalinen määrä siinä meinaa parametreja. Ja Kyllä. mitä mä oon ymmärtänyt sun puheesta, niin sen ei aina tarvitse, että on näitä pieniä malleja, dedikoituja malleja, niissä sen parametrien määrä ei tarvitse olla mikään tuhoton, mutta sitten on myös näitä massiivisia malleja, mikä se parametrimäärä tuntuu olevan jossain, se menee 2-numeroiseksi. Mä en ole nähnyt 3 Joo, ja onhan niitä 3-numeroisiakin. Esimerkiksi nämä ChatGPT sun muut on 3-numeroisia, jopa 4-numeroisia. Jos käytetään sitä B-tä miljardeja siellä, ja sitten on Nemotronit sun muut. Ja sitten voisin tohon niinku näiden kirjaustapaa itse vähän laajentaa, että nykyään on myös tämmöisiä mixture of expert-malleja, jossa kuvataan silleen, että sanotaan, että vaikka 70p10a tai joku tämmöinen vähän niin kuin muoto, jossa kerrotaan ikään kuin se kokonaiskoko, että on 70 miljardia, 70p, ja sitten 10a, että 10 miljardia aktiivista parametria. Eli tämmöisiäkin on tullut. No, en tiedä, ootko törmännyt? En ole törmännyt, ja mä olisin ehkä lähtenyt siitä aiemmasta, että mikä se parametri ylipäätään on, koska se on nähtävästi asia, mikä on malleille se merkittävä, koska se laitetaan sen mallin nimeen oikein. Niin, no ne on niitä säätönappuloita siellä, että en tiedä mikä Kekkosella sahalla onko ollut, mutta kuvitellaan, että Kekkonen on ollut samanlaisella sahalla vaikka kuin itse. Ja siellä on näitä linjastoissa erinäköisiä säätöjä, säätönamiskoita, nopeuksia tai valosilmien määriä tai jotain vastaavia. Niin sitten näissä neuroverkoissa on näitä sanotaan weighteiksi tai painoarvoiksi. Eli kun sulla tulee sisään, se kerrotaan jollain painoarvolla ja sitten se tulee uusi arvo ulos. Tehdään muitakin operaatioita, mutta näin yksinkertaisuudessaan. Niin nämä säädettävien namiskoiden määrä ikään kuin kuvaa parametreja tässä tapauksessa näiden kielimallien kontekstissa, mutta parametreillahan kuvataan joten vähän niin kuin kaikenlaista. Että. Ja
kuten tuossa aiemmin alustin, niin näiden parametrien määrä ei aina välttämättä, kun on pieni dedikoitu malli, niin silloin niitä parametrien määrä, niitä ei tarvitse olla tuhottomasti. Et se malli voi olla hyvä, tehokas, ilman että sulla on... Se riippuu siitä datasta, datan määrästä, monesta muustakin tekijästä. Joo, eli voisiko tälleen näin tyhmälle yksinkertaistaa, että vaikka joku sanoo, että sulla on malli, jossa on isompi määrä parametreja, niin se ei välttämättä tarkoita aina, että se on automaattisesti parempi. Niin, no se, kuten sanoin, riippuu siitä datan määrästä. Joo. Tietysti myös pitää ottaa se käyttötapaus huomioon, Joo. että jos on joku hyvä malli, se voi olla hyvä englanniksi, mutta se on huono suomeksi. No niin. Ja tälleen, että se aina pitää valita se työkalu vähän niin kuin sopivaan käyttötarkoitukseen. Kuulostaa niin kuin järkevältä. Kun olen seurannut noita erilaisia julkistuksia, mitä tulee vaikka joltain Hugging Faceilta tai muilta vastaavalla, niin yleensä siinä piirretään juuri se kaavio, että mihin se malli sijoittuu siinä. Ja Parametrikyvykkyys. Juu, ja siellä on todella vahvasti tämä parametri näkyvissä. Mutta nyt mä tiedän jo paremmin, että mitä sillä tarkoitetaan. Eli Kekkosen sahalinjaston noita namiskoita. Mutta mikä sitten on toinen termi, mikä on mulle ja Kekkoselle varmaan uusi, niin on toi tokenisointi. Eli mä muistan vaan, että sä voit sanoa niin kuin jenkkiläisessä huvipuistossa, että mulla on tokeneita, mutta nyt ei taida olla siitä kyse. Että minä ja Kekkonen kysytään, mikä on tokeni? No tokeni tai tokenisointi, mä kuvaan ehkä tokenisoinnin ensin. Eli lähdetään nyt siitä yksinkertaisuudesta, että sana olisi niin kuin, tai lähdetään sanasta liikkeelle. Joo. Tokenisoinnissa sanat pilkotaan sanoiksi tai sanojen osiksi, eli ne voi olla, että se ei muutu ollenkaan, tai sitten, että joku sana vähän niin kuin tavuttuu, tai muodostuu vaikka 2 tavusta ja 1 tavusta, mutta kuitenkin muutetaan se tämmöiseen tiettyyn rajattuun niin kuin merkkijoukkoon. Sanotaan, meillä on 50 000 erilaista tokenia, jolla koetetaan kuvata koko suomen kieli. Joo. Ja sitten tässä tokenisoinnissa ensin mennään niistä sanoista näihin tokeneihin, ja sitten jokaiselle tokenille on tämmöinen numeromäppäys. Eli käytännössä jokainen token sitten loppujen lopuksi on numero. Ja tämän jälkeen ne menee semmoiseen embedding layeriin, josta niistä tulee sitten niiden merkitystä kuvaava liukuluku. Tai array-liukuluku. Okei. Tämä on se niin kuin tokenisoinnin prosessi. Joo. Ja Eli kirjaimet, ehkä sisästän itselleni, eli sana-osajoukko voisi olla niin kuin, sanoja tai sanojen osia. Joo, voi ja tavuina. nämä muunnetaan sitten numeraalisiksi luvuiksi myöhemmässä prosessissa. Jotta niille voidaan niin kuin merkitystä opettaa, niistä pitää saada niin kuin eli listaliukulukuja sitten. Eli tokenisointi vaan tehdään helpottamaan koko sitä prosessia. Joo, siis periaatteessa, jos ajateltaisiin, me voitaisiin varmaan kuvata kaikki mahdolliset suomen kielen niin kuin sanat ja sanamuodot tämmöisellä niin kuin siinä muodossa ikään kuin ne on. Joo. Eli meidän ei tarvitsisi pilkkoa niitä, Joo. mutta se menisi niin kuin, koska sitten tämä embedding layer, missä ne muunnetaan niiksi liukuluvuiksi, niin se menisi niin kuin, se pitäisi olla niin kuin todella iso ja se veisi hirveästi muistia. Niin, Sen takia meidän pitää pakata ikään kuin suomen kieli maksimissaan 50 000 erilaisen tokenin esimerkiksi. Eli tämän koko ideana on se, että tällä yritetään niin kuin saada isosta määrästä tietoa, niin puristaa se mahdollisimman pieneksi, että prosessointi on tehokasta. Kuvata kaikki niin kuin kielellinen ulottuvuus kompaktissa koossa. Siten kuitenkin, että niin kuin sanoja, joita siellä ei välttämättä sellaisena ole, niin ne voidaan edelleen muodostaa niistä pienemmistä token osista. Mites muuten ehkä tähän liittyen, niin onko tämä tokenisointi niin kuin joku, onko tähän jotain kirjastoja, että todennäköisesti sinä tokenisoit samalla lailla kuin joku toinen, joka kehittää mallia, vai onko
jokaisella mallin kehittäjällä oma tapa tehdä tokenisointia? Tokenisoinnin prosessi tai se, millä ikään kuin tämä tokenizer määritetään, on jokseenkin. Se on tietynlaisen oppimistuloksen, miten kieli pakataan mahdollisimman tiiviiksi tiettyyn määrään tokeneita. Aika yleinen on nykyään semmoinen, olikohan Metan tai kehittämä Sentencepiece tokenizer esimerkiksi. Niitä on erilaisiakin. Okei, eli tässäkin on... Ja esimerkiksi miten ne käsittelee numerosarjoja esimerkiksi. Tämä meidän viimeksi käyttämä, niin tekee sille itse asiassa, että jos sulla on numeropötkö, niin se oikeasti erottaa ne numerot sieltä ja käsittelee jokaista erillään. Okei. Ja kaikkea tämmöistä, niissä on pieniä nyanssieroja. Mutta siis palatakseni tuohon, että käyttääkö kaikki niin kuin samanlaisia, niin siis yleensä eri malleilla on eri tokenizer. Tietysti jotkut on voinut käyttää jonkun toisen mallin niin kuin koulutuksessa, aloittaa sen ikään kuin jostain toisesta jo valmiiksi koulutetusta tokenizerista. Ja ikään kuin tietyllä tavalla niin kuin rakenteeltaan ne on, saattaa olla aika samat, mutta sitten sen niin kuin, niin, no se menee sinne malliin sitten, että kun se koulutetaan, niin sitten ne niin kuin embedding layerien arvot, mutta se on osa mallitiedostoa, se ei ole enää osa tokenizeria. Joo, ei siis kiinnosti vaan siinä, että kuinka paljon tässä on ylipäätään jaettuja kirjastoja. Mutta sitten näissä, jos jatkan vielä, että jos käyttää ikään kuin hieman samalta näyttävää tokenizeria, niin sitten näissä niin kuin chattimalleissa ja muussa, niihin vielä liittyy se, että se pitää formatoida se teksti niin kuin tiettyyn muotoon, riippuu siitä, miten se on koulutettu. Et siellä voi olla ikään kuin siinä promptissa aina kouluttaneet vaikka tietyllä system promptilla, että olet tämmöinen ja tämmöinen chatti-avustaja, jaada. Ja toisessa tokenizerissa saattaa olla erilainen template. Niin silläkin tavalla niitä ei voi käyttää ristiin, eli kannattaa käyttää aina niin kuin sen, mitä mallia aiot käyttää, niin sitä tokenizeria. Tämä melkein vaatisi, että pitäisi tehdä semmoinen detalji, niin, step by step, että miten rakennan kielimallin. Eli kun tässä kuulostaa, että tässä on paljon enemmän steppejä, mihin mä pystyn tämmöisellä lyhyellä videolla edes raapasemaan. Tämä on niin kuin kuulostaa, että mä vaan raavin pikkusen pinta. Yleensä tekisin sen, että kehittäjät niin kuin siellä sitten readmeissä tarjoavat, näin käytät tätä mallia oikein. Mutta moni kehittäjä saattaa ajatella, että no onkohan tuolla toinen tokenizer parempi. No sitä ei kannata yleensä kokeilla, että sitä ei voi vaan vaihtaa sille olettaa paremmuutta. Eli tämä ei ole semmoinen niin kuin maailma, missä sä voit plug and play välillä. Että joo, tokenizer ja model menee yleensä käsi kädestä. Ei kannata sille ajatella vaikka, että minä otan tuon tokenizerin nyt tämän mallin kanssa, että onkohan se. Niin ei toimi yleensä yhteen ollenkaan. Joku toi on ollut välillä semmoinen tapa, mitä jossain data engineerin hommissa tekee, että no hei, mulla on vaikka tähän näin tää, no esimerkiksi millä mä viimeksi kysyin sulta neuvoa, niin oli näiden PDF:ien lukeminen, eli oli pipelineissa se, että piti muuttaa PDF:n, eli käytännössä katsoen OCR:ää tehdä, niin siihenhän on useampi eri kirjasto, miten sä voit PDF:ia lukea, eli on PyPDF ja sitten oli muutamia, ja tavallaan sen palikahan silleen no mä otan ton tosta irti ja kokeilen niin sen pystyt esimerkiksi, että sulla on kielimalli siellä tai kuvakielimalli, niin sen varmaan pystyt vaihtamaan, mutta sitten tätä tokenizeria ja mallia, niin kun ne kulkee käsi kädessä, että nämä on tämmöisiä. Joo, no, tää on aina oppii uutta, mutta jotta me pysytään jotenkin näissä videoiden pituuksissa järkevissä määrissä, niin me nyt käsiteltiin parametri ja tokenisointi, ja mä oon pyrkinyt sille, että käydään vain 3 asiaa ja läpi niin per video, niin mulla olisi sitten vielä tällainen kysymys, että miten sä selittäisit minulle ja herralle asian nimeltä fine tuning, eli jotain tuunaukseen liittyvää, mutta mä pystyn vähän arvailemaan, mutta tässä kontekstissa, niin mitä on fine tuning? Joo, no fine tuninginkin alle menee monta kategoriaa ikään kuin, ja sitä ihankin on monia menetelmiä.
niin kun, puhutaan nykyään instruct fine tuningista tai tietyssä mielessä transfer learningin on tietynlaista fine tunausta, että näitä on niin monia. Miten saanko keskeyttää tähän nopeasti? Joo. Kun mä näin, teiltä tuli, tää on hassua nähdä tää video, varmaan, mä en tiedä milloin tää lopullisesti tulee, mutta eikö teiltä tullut 7B noita vai oliko se 7B:n base on tullut, mutta 3B:stä varmaan viittaa tähän instruct-malliin esimerkiksi. Jep. Tai... Puhutaanko me nyt samasta asiasta? No siinä se on fine tuningia, kyllä. Joo. Se on vielä tarkemmin instruct fine tuningia. Joo, mä muistan ja jos vielä tarkemmin, niin se on GULORA instruct fine tuningia. GULORA on vielä semmoinen tietynlainen menetelmä tähän, mutta... No, voiko sä jotenkin niin kuin, ehkä justiinsa, minä ja Kekkonen tipahdettiin tästä näin niin kuin muutamalla mennään sinne sahalinjalle vaikka tässä, että Kekkosella on hieno sahalinja, joka niin kuin jotenkin toimii, tai itsekin olen ollut sahalinjalla nuorempana, ja sieltä tulee tämmöiset default-asetukset yleensä, niin kuin, kun tämmöinen aseite vaihtuu, eli kuinka monta lautaa käytännössä pyritään, minkälaisesta tukkierästä saamaan, että saadaan vaikka 4 lautaa aina, ja se on meidän aseite, pyritään tiettyihin laatuihin ja dimensioihin niissä. Mutta sitten ne linjojen default-asetukset ei välttämättä, niin kuin, ne tulee jostain valmistajalta valmiina tai jostain, oliko Kanadasta tai jostain softan kautta. Mutta ne ei välttämättä ole niin kuin, aina optimaaliset niin kuin, sille kyseiselle asetteelle. Ja mulla oli tapana siellä kesähessuna pitää tämmöistä muistivihkoa. Joo. Ja mä säädin niitä sen linjan parametreja aina siten, että mä sain silleen, että mulle kellotin ja kellotin sitä aikaa, että kuinka kauan linja pyörii ilman, että siihen tulee mitään keskeytystä. Eli lankku menee poikittain tai joku kuljetin on jumissa tai jotain. Ja mä säätelin niitä parametreja, eli tein sitä fine-tuningia siihen kyseiseen erään vähän niin kuin. Ja sitten kun se linja pyörii tälle kyseiselle asetteelle siten, että 5 minuuttia meni ilman virheitä, niin sitten mä kirjoitin vihkoon niin kuin semmoiset parametrit talteen sitten. Niin voi kuvitella tätä, että sitä pientä säätöä, mitä mä tein ja kellotusta, mä yritin optimoida ikään kuin tätä meidän linjastoa, tai ainakin sitä mun osaa linjastosta tälle kyseiselle asetteelle. Eli periaatteessa jos otetaan vaikka tämmöinen tekstimalli, niin se voi toimia hyvin niin kuin pohjimmiltaan monen asiaa, mutta sanotaan, että se voidaan sitten vaikka fine-tunata otsikoiden generointiin tai tarjoamalla sille artikkeleita ja niistä generoituja otsikoita, niin se voi periaatteessa fine-tunata siihen sitten, että saadaan siellä vastaava efekti, kun minä sain tämän sahalinjan kanssa, että se toimii niin kuin hyvin siinä mun käyttötapauksessa, joka oli tämä tietty aina puuasete tai tämä. Eli tämä on vähän tyhjästä keksitty, nopeasti keksitty kysymys sillä lailla, mulla on ollut nyt esimerkkinä näiden videoiden kanssa, niin mä oon kokeillut näiden subtitlejen lisäksi tekstitystä, niin tavallaan kielimalleilla on eroja, miten ne ymmärtää vaikka isoja etukirjaimia, eli sitäkin voisi varmaan komentaa, että hei, mä haluan, että tämä koko ulostulo on silleen, että tässä ei ole isoja alkukirjaimia missään. Kyllä, esimerkiksi Vav2Vec-malleissa on yleisesti silleen, että siellä ei oikeasti ole niin kuin isoja kirjaimia ollenkaan, mutta se on jo pohjakoulutuksessa tehty sille. Joo, ja kääntäen mulla olisi ehkä, mä olen huomannut sen, että nyt kun mä olen antanut jollekin vaikka OpenAIn mallille mun tekstitystiedostoksia, niin se ei tahdo oikein ymmärtää suomen kieltä sellaisenaan, ja se pätkii niitä lauseita ja lyö isoja kirjaimia välillä vähän vääriin paikkoihin olettaen, että tästä alkaa uusi lause. Joo, tähänkin semmoista tietynlaista korjausmallia pystyy fine-tuunaamaan, että mäkin olen fine-tuunannut yhden semmoisen meidän pohjamallin, tekstimallin, joka menee sekvenssistä sekvenssiin tai tekstistä tekstiin, ottaa sisäänsä tämmöistä tekstiä, jossa ei ole isoja kirjaimia eikä välimerkkejä, ja se laittaa paikalleen sitten siihen välimerkit ja isot kirjaimet. Tämä oli vähän johdattavalla kysymys, kun mun mielestä sä oot tästä joskus aiemmin puhunut. Olen saattanut mainita, joo. Ja mulla on nyt just se ongelma päällä näissä osassa. Ei siitä, kun tuunaamaan malli, joka korjaa haluamassa. No joo, siis sitä mä
yritin, mutta se oli enemmänkin tuolla promptauksella. Mä yritin sitä. No joo, silläkin varmaan nykypäivänä pystyy täällä meidän mahtimasarat ChatGPT:llä tuotakin tekemään suoraan. No ihan rehellisesti sanottuna ei ne tulokset ole ollut niin hyviä, että riippuen sitä, no niitä tuloksia voi katsoa, että jos katsoo noita mun aiempia videoita vaikka, mikä oli siitä ragin tekemisestä, niin siellä on useita eri kielivaihtoehtoja, niin sieltä voi katsoa, että minkälaista se lopputulos oikeasti on ollut. Eli siinä on käytetty pelkkää prompt engineeringia sen tekstityksen parantamiseen. Mutta tämä oli taas, tuli lisää ideoita tästä pienestä haastattelusta, eli nyt ainakin se vahvistaa sitä mun ajatusta, että pitäisi käydä niin kuin läpi, mitä kaikkia elementtejä kuuluu kielimallin kehittämiseen, että minkälainen työ se on, kun kuulostaa, että se, kuten sanotte, että nämä on niin sidonnaisia toisiinsa, että osia palikkoja voi muuttaa ja osaa ei, ja sitten sä voit fine-tunata sitä sun mallia tiettyyn suuntaan, eli se näyttää, että se pipeline, mitä siinä on, niin se on aika pitkä. Joo, se on todella pitkä ja verrattuna siihen niin kuin aikaisempaan NLPn tulemiseen tai tähän BERT-aikaan, niin voi sanoa, että nämä uusimmat mallit on ollut paljon työlämpiä kehittää verrattuna siihen aikaan. No mutta jätetään se ehkä myöhempään videoon se, että milloin päästä sitä tutkimaan, mutta ensi videossa meillä puhutaan ehkä sulle mieluisesta ajasta, palataan ehkä tuohon, mistä mä viittasin, toi Ahmaan, mitä Rasmus on ollut yhdessä Tanskasen kanssa, Aapon kanssa kehittämässä, ja sitten me katsotaan vähän, että miten ylipäätään suomalainen Gen AI-kehitys menee, että minkälaisia ajatuksia sulla on siitä, mutta minä kiitän tästä. Toivottavasti tämä oli antoisa video. Mä meinaan sanoa koko ajan kuulijoille, mutta siis tätähän voi myös kuunnella. Mä huomasin, että jos sulla on YouTube Premium, niin sähän voit kuunnella tätä podcastimäiseen tapaan, mutta tässä tapauksessa kiitoksia paljon katsojille ja kuuntelijoille. Sanotaanko vaikka, että näihin kuviin, näihin tunnelmiin oli mukavaa. Heipä hei!